Tervetuloa meidän kanssa retkelle tänne Porkkalan niemeen. Aika klassikko paikka, ollaan täällä oltu aikaisemminkin ja on lennetty droneen puuhun ja kalastettu ja ties mitä. Tää on semmonen meidän vähän suosikkipaikka ja ihan mieletön keli tuli viime yönä ja aamulla satoi vähän lunta täällä Helsingissä ja tuli talvi oikeastaan takaisin ja tälleen nyt nautitaan siitä ja meillä on ihan älytön niinku privaatti campsite tässä niinku ulkomaan kielellä sanotaan, niin meillä on tossa grilli tai tommonen tulipaikka ja sitten telttautua pystyssä ja laitettiin lavvo tossa alkuun väärinpäin tonne ja sitten jouduttiin kääntää sitä, että saadaan niinku näköala tänne tietenkin merelle päin, niin siinä tuli vähän sekoiltua tossa alussa ja mut saatiin kuitenkin homma hoidettua ja nyt on periaatteessa 10 000 tilaa ja spesiaalijakso, mutta tämä video nyt ei pelkästään sitä tässä kosketa. Tämä on ihan normaali retkivideo ja tälleen, mutta jossain vaiheessa käydään läpi teidän katsojien esittämiä kysymyksiä. Totta kai Veeti on messissä, koska Veeti on kanava, iso osa tätä kanavaa. Ja tervetuloa mukaan ja me aloitetaan tässä itse asiassa, laitetaan kamina tuossa pystyyn ja laitetaan vähän lounasta, ei ole syöty vähän aikaa. Niin ja sit katsotaan mitä tapahtuu. On luvattu aika kirkasta yötä, niin mä vähän haaveilen semmosesta, niin että jos vähän saisi tähtitaivasta kuvattua. Mä unohdin kyllä laajiksen himaan, mutta katsotaan, jos saadaan jotain aikaiseksi. Mutta tervetuloa katsoa videoja. Kaupallisia uutisia kautta tiedot tähän heti alkuun, tai ihan suomeksi sanottuna mainos. Mä rupesin edustamaan näitä Tactical Foodpackin retkiruokia, ja uskon siis sen tehdä ihan siitä syystä, että kun nämä on mun mielestä ollut kyllä parhaimman makuisia kuin mitä mä oon itse noita retkiruokia testannut. Ja teillä on mahdollisuus näitä tilata alennettua hintaa alle koodilla, joka on kanootti 10. Saatte sillä 10% alennusta näistä Tactical Foodpackin tuotteista, kunhan teette sen tilauksen linkin kautta, joka on tämän videon kuvauskentässä, eli suoraan sieltä niin kuin valmistajalta. Ja siitä vaan lyhyesti sanane, että ne tulee Virosta, valmistetaan Virossa täysin ilman lisäaineita. Ja se verkkokauppa on ihan suomenkielinen ja siellä suurin piirtein postimaksut on sitä luokkaa, mitä Suomessakin, ja posti toimittaa sen niin kuin samalla tavalla kuin tilaisit se Suomesta, eli siinä mielessä niin kuin ei ole mitään kommervenkkiä, mutta niin halusin vaan tästä tiedottaa. En puhu näistä ruuista nyt tällä videolla sen enempää. Jossain vaiheessa mä voisin itse asiassa kirjoittaa blogia, koska multa on kysytty, että mikä on mun mielestä parhaita makuna vaihtoehto tai mitkä on mun suosikkeja näistä. Niin tulee vielä postaus, missä mä sitten kerron näistä vielä vähän tarkemmin, että mikä on mulle maistunut ja näin poispäin. Mutta meillä on Veetillä niin kova nälkä, että me kyllä syödään seuraavaksi. Mä teetin vaikka ne lusikat siitä. Tämä on aika uskomaton, että veti, että helmikuun alussa. Vähän niin kuin otetaan täällä aurinkoa, nautitaan auringosta ja kalastellaan. Tuntuuko se, että osaat vielä heittää? Osaat vielä heittää kuitenkin. Kyllähän se kevättä tekee. Kato nyt tätä näköalaa. Ja siellä on olemassa. Mulla tulee tästä meidän leiripaikasta mieleen aina toi
Algonquin Park Kanadassa. Ja just tänne lähtiessä mä katsoin tota, sellainen aika aliarvostettu kanadalainen melontaretkikanava kuin Tumble Home. Voi vaikka linkkaa sen tuohon. Niin tota. Sillä on periaatteessa sille paketti niin kasassa ja sille hienoja videoita hienoista paikoista. Ja se on käsittääkseni ammatiltaan, niin kuin minäkin, niin valokuvaa ja se nyt ei tietenkään kerro nyt vielä yhtään mitään niin videoiden sisällöstä ja tälleen, mutta kuitenkin tota, musta ihan ok kanava ja sillä on joku, tietysti, joku 2500 sorsa tuli tuohon. Haluatko katsoa? Missä? Joku vesilintu, en näe kun on vastavalla, älä kato aurinko. Joo, en. Ja sit tilillä on joku 2500 tilaajaa ja sit se videot katsotaan silleen niin kuin viidesosa mun videoiden katselumääristä, vaikka kieli on englanti ja paketti on kasassa ja hienot maisemat, mutta tosi outoa, että ei ole kanava lähtenyt lentoon sen enempää, mutta se aina menee siellä Algonquin Parkissa, en tiedä miten se edes lausutaan, mutta kuitenkin niin siellä on aina ne paikat, missä ne leiriytyy, niin mun tulee aina sellainen mielettömän hyvä fiilis, kun katsoo niitä videoita ja jotenkin ne aina silleen tosi hyvä rantautuu ja sitten kanootti vaan siihen hiekalle ja on tulipaikat ja tasaiset telttapaikat ja himmeät maisemat, niin mulla tulee tästä sama mieleen jotenkin nyt. En mä nähnyt. Eikö se nähnyt? Lähtikö se menee? En mä tiedä, mihin se meni. Tää on iso alva. Eikö se lähti tosta äsken hane? Ai se lähti, mä olette tuli. Eikö se tuli jo, mutta sit se lähti pois. Mimmäinen se oli, se sorsa vai ja tuli? Ei se ollut sorsa, se oli tota... Joutse, ei. Ei se ollut joutsekaan. Onko se tota iso vai pieni? Keskikokoinen. Onko se ollut se hautto, mitä täällä on pyörinyt? Mutta ei se ole vesilintu oo. No ei, ei ole. Eikä tässä pyörinyt haukka, vaan korppi. No, niin torppi, onko se? Ei se ollut korppi, ei korppi. Mutta torppi ei mene veteen. Ei mene veteen. Onko se lokki? Ei ollut lokkikaan. Ei se ole mitään väliä kuule. Aurinko alkaa laskea pikkuhiljaa, tosi kaunis toi auringonlasku tuolla tota, mun selän takana. Mä luulen, että me laitetaan tässä pikkuhiljaa, tota, mennään tonne kotateltaan tehdään. Tulet sinne, on vähän galsa tässä ja jossain vaiheessa ruoka ja sitten tota, tullaan myöhemmin illalla, kun on tota, aurinko laskenut ja pimeätä, niin tullaan katsoa, että jos näkyy linnunrataa tai ainakin nyt tähtitaivasta, mutta tota, aivan upea toi. Toi tätä maisema nyt, kun aurinko on laskenut, niin todella hieno. Kokeillaan nyt itse asiassa ensimmäistä kertaa sellaista hommaa, että mulla on kamina tälleen niin väärin päin, eli tota, tää tota, päälliskansi on tossa niin väärin päin, eli tää piippu lähtee tästä niin kaminan etuosasta. Mun järki on aina sanonut, että se ei voi vetää silloin, jos se tavallaan korvausilma tulee suoraan tuon piipun alta, koska sen kuuluisi olla tuolla takaosassa ja tota, tälleen. Mutta mä oon nähnyt monta kertaa nyt tuolla sosiaalisen median puolella, että tota, et toi niinku kuitenkin saattaisi jopa toimia, niin mä kokeilen, koska se tekee tästä hommasta huomattavasti helpompaa siinä mielessä, että kun istutaan täällä asumistiloissa täällä, niin sitten et sit kun on joutunut laittaa sitä klapia tuonne pömpeliin tuolta etupuolelta, niin se tietenkin tälleen selitettynä ei kummoiselta asialta joka vaikuta, mutta se on yllättävän tuota, silleen, hankalaa käkkiä täällä. Kun tuo maa alkaa tästä sulaa ja märkää ja kaikkea, niin sitten se on paljon kivempi, että jos sieltä saa syötettyä tuota puuta tuolta etukautta. Niin paljon parempi jotenkin tämä tilankäyttö nyt. Ja sitten toi tuota, Vinnerveli kamina, missä ei ole tuota ikkunoita ollenkaan, niin siinä on ollut sekin ongelma, että kun ei yhtään näe palaaksia vielä, niin sitten se klapin lisääminenkin ollut vähän sellaista, kun ei tiedä tota, tarviiko ja ei tarvii, niin nyt näkee tosta tähän ritille läpi ja sit tosiaan tota, tilan käytöllisesti tää on musta jotenkin tosi paljon parempi ja sit tässä on laitettiin tähän viereen pöytä Veetin kanssa meidän väliin, niin voidaan tässä kun kokkailee, niin tosi hyvin toimii.
ihan vielä ei toistaiseksi näy tuota tähtitaivas, mutta tulin tänne ulos vähän kattelemaan. Kajastaa vielä valot, lähinnä lentokoneet näkyy tuo menevän, mutta tota, tarkoitus olisi tässä, en ole ihan varma, missä järjestyksessä tehdään, tehdäänkö ruokaa ensin ja sitten lähdetään myöhemmin. Mutta oli Veetin kanssa vähän puhetta, kun Veeti ei ole koskaan nähnyt sille kunnolla tähtitaivasta, saatika sitten linnunrataa, niin jopa saattaisi näkyä täällä Porkkalaniemessä. Niin tota, käydään vähän iltasella tuossa vähän vielä kuvaamassa ja tekemässä tota, silleen tota, Veetille uusi juttu. Niin tota, mutta joo. Oikein magea reissu ollut ja ihan kirkas taivas, niin mä veikkaan, että pitäisi näkyä kyllä tänään aika hyvin. Aika hyvin tähti. Pasta tänne. Paljon me syödään pastaa, Veeti? Kyllä täytyy kovin olla syömään. Kiitos, ainoastaan. No. Pakko sen verran mainostaa tätä mökkimiehen kattila, että tää on... Tää on kapea. Se mahtuu tuohon tuota kamina piipun viereen. Joo, eli jaetaan tää pasta. Tätä ei nyt mitenkään valutettu, kun ei pystytty tätä retkiolosuhteessa silleen tekemään, mutta mä luulen, että se on ihan hyvä näin. Tarkoitus tuohon sekoittaa vähän tuota tuorejuustoa. Mä nyt teen näin. Meillä on tuorejuusto oikeastaan sen takia, koska me tarvitaan tätä aamiaisella. Ja sit mä sain päähäni, että käytetään sitä tähänkin. Eli käytännössä on aina tuota, kun lähtee retkelle, niin kannattaa aina miettiä niitä safkoja silleen, että pystyy hyödyntelee samoin raaka-aineita tota, eri ruuissa. Sitten sä voit siihen tota, ripotella meille molemmille vielä parmesan raastetta. Se on hyvä. Aika jees veikkaan tämmöiseksi retkipastaksi. Otas Veeti siitä, mä annan meille tota, juotavat täältä, kun mä löydän vielä jostain pöydän alta. Niin. Siinä tuolla. Siinähän ne on. Tästä erikoislimonaadit vielä. No niin, maistas Veeti, onko hyvää? Pystyykö syömään? No maista. Hyvä tää on oikeesti. Et valehtele yhtään. Tää tomaatti on hyvä pehmeä ja sitten betoni sopii tähän. Ja... Okei, okay, paljon. Passat on hyvää. Paljon pisteet. 5.5. No niin. Et huijannut yhtään. Tää on tosi hyvä. Mm. Nyt me ollaan Veetin kanssa syöty ja vähän lämmitelty tässä tota, tiskaamisen ja tommosen jälkeen. Ja tota, lähdetään tonne ulos. Mä laitan jo GoProkin kuvaamaan sinne sellaista Star Trailia. Mä en ole ikinä kuvannut semmoista. Katsotaan mitä siitä tulee. Ja sit yritetään ottaa totani, videokameralla. Ehkä video, mutta kuitenkin pari stilliä ajattelin tuosta tempasta ja tolleen. Niin mä luulen, että jotta meidän niin kuin, pimeä näkökyky säilyy Veetin kanssa, niin mä luulen, että me ei kauheasti kuvata itteemme tuolla, koska tuolla on täysin pilkko pimeä ja sitten jos me kuvattaisiin meitä itteemme, me tarvittaisiin valoa ja se sitten haittaisi siihen, että me nähdään tai ei nähdä enää sen jälkeen tuota, kunnolla. Tähtitaivasta mä haluan Veetille näyttää, että miten hienolta se näyttää, kun ollaan oltu tuota, aika pitkä aika niin kuin pimeässä ja totuteltu siihen ja tolleen, niin. Mut katsotaan. Katsotaan.
katsojille tiedoksi, me ei tota voida kuvata niin kuin mä äsken sanoin, mutta tota, me otettiin Veetikas tuolit tähän rantaan. Me istutaan tässä rannassa, katsotaan tuonne etelän suuntaan. Ja... eikö se ole Veeti aivan uskomaton tähti taivassa? Uh-huh. Ootko nähnyt ikinä näin paljon tähtiä? Puistolassa? Ei vaan näin paljon. Ei ole voinut puistolassa nähdä, koska täällä on tota niinku... Veetille just tuossa selitin, että pohjoiseen päin niin tuo kajastaa varmaan Kirkkonummen tai Espoon tota, kaupungin valot. Mutta sitten kun me katsotaan, tota, ihan selvästi kajastaa, näetkö Veeti? Joo, näen. Sitten kun me katsotaan eteenpäin, niin siellä on tota, Etelä ja Tallinna on lähin. Hyvä on näin. Mutta, niin, mutta sieltä ei kajasta kyllä mitään. Silloin kun mä olin tuo Pamskaattorin kärjessä, niin se Tallinnakin näkyy tai Tallinnan kajastus näkyy tänne asti. Mutta kato Veeti, tuijota tätä tähtiä. Joo, ne liittuu. Ei välttämättä liiku, mutta kun sä tuijotat oikein kunnolla, etkä kato mitään muuta, vaan pelkästään tähtiä, niin saatat nähdä tähden lentoja. Sano jos näet. Ei se sitten. Ne voi olla tosi lyhyitä tai sitten joskus ne kestää vähän pidempään. What? Ja 10 000 tilaajaa. Nyt on juhlan aika ja Veetin kanssa meillä on täällä tota mutakakut ja odotetaan, että toi tikku tosta tota sammuu. Noniin. Tää oli Veetin idea ja se oli hieno idea. Jätetään toi tonne ja sitten tota tässä toiset pois ja no, kännykät pois ja leikataan tästä. Mä en nyt viittitti, että sä Veeti niin lautasiin nyt tuhota tähän asiaan. Joo, ei. Niin ei, ei tarvitse. Tähän ei tarvitse kuulla lautasta. Haluatko sä itseasiassa limua? Joo, se mun. Onneksi olkoon Veeti 10 tonni täynnä. Mm, tosta. No. Ai. Aika hyvä. No. Luetaan nyt nämä niin sanotut katsojakysymykset, eli käytännössä tuota Instagramissa kyselin tai kysyin, että tuota, jos teillä on jotain kysyttävää meikäläiseltä, niin mä vastailen teille tuota, niihin kysymyksiin tässä tuota, videolla 10K kunniaksi. Niin, tuota, aloitetaanko tästä vaikka? No pistetään vaikka, itse asiassa jonkun verran tuli YouTubeen kysymyksiä, ei niin paljon kuin Instagramiin, niin mä aloitan niistä YouTube-kysymyksistä. Ja tota, ihan nyt tähän heti alkuun muistutuksena, että jos tämä alkaa kuulostaa silleen tota pitkäveteiseltä, näitä nimittäin on näitä kysymyksiä, niin tota, kaikkiin näihin mun uusimpiin videoihin mä lisään ne aikakoodit, eli voit sieltä hyppiä vaikka tota seuraavaa paikkaa tai seuraavaa aiheeseen. Tota. Mutta aloitetaan kysymyksille. Ja ihan ensimmäinen kysymys on, että kiitoksia videoista vuosien mittaan. Oletko miettinyt kanootilla retkeä Saariston kansallispuistoon? Ja tota, tässä varmaan niin kuin puhutaan siis merestä, merensaaristosta. Niin tota, jostain kumman syystä niin tuo merimelonta ei ole toistaiseksi vielä niin kuin meikäläiselle. Että, ja tietenkin mä ehkä sitten, kun mä lähden reissuihin niin, tai retkillekin, niin mä aina haluan taata, että mä pystyn melomaan ja tälleen. Niin tota, sitten kun miettii tuonne merelle noita reissuja avokanootilla, niin sitten se tuuli on sellainen asia, mikä sitten se reissu helposti peruuttaa. Niin tota, toistaiseksi on jäänyt meriretket, tota, mutta pitäisi varmaan tota kunnostautua. Seuraavaksi tulee pitkä kysymys, tai pitkä sepustus ja jonkunnäköinen kysymys siihen sitten. Niin. Sinun innoittamana kanootin hankkinut pari kesää sitten. Ostin silloin sellaisen pelikanmerkkisen kanootin, jossa on 3 istumapaikat. Kahdestaan tosi hyvä mennä, mutta yksin vähän nihkeä. Veri vetäisi järville useammin, mutta yksin sillä on vähän vaikeampaa meloa ja harvemmin saa kaveria mukaan. Nyt olen harkinnut päivittämistä. Voisitko suositella esimerkiksi tuota sinun nykyistä kanoottia? Eli pitäisi pystyä melomaan sekä yksin että kaverin kanssa. Kohteet ovat pelkästään järviä. Tai onko kokemusta jostain toisesta merkistä mallista, joka kyseiseen tarpeeseen soveltuisi? Kiitos videoista. Niistä on ollut paljon iloa. Osa on katsottu useaan kertaan. Tämä on tosi tota,
tämä on parasta palautetta ensinnäkin, mitä meikäläinen voi saada. Eli mä tiedän, että mä oon muutamaa ihmistä tai aika montaakin ihmistä inspiroinut hankkiin kanootin ja tämän harrastuksen pari. Ja se on aina kiva kuulla, mutta kysymykseen, niin mä en kanoottia tunne, mutta mulla tulee kaksi asiaa siinä mieleen. Ensimmäinen on melontatekniikka tietenkin, eli yksin kun melotaan, niin pitäisi opetella se niin sanottu J-veto, J-stroke, johon laitan vaikka tuohon ylös jonkun linkin, missä se opetetaan. Varmaan Ray Goodwin on semmoinen asia, joka sen parhaiten täällä somessa osaa opettaa ylipäätään, mutta melontatekniikka kuntoon, mutta sitten on tämä, että tuo kanootti on kolmipaikkainen, niin mulla tulee heti mieleen se, että ootko sä melonut yksin sitä, mistä niistä penkeistä, koska voisin kuvitella, että ne etu- ja takapenkki on aika kaukana siitä kanootin keskipisteestä. Eli jos takapenkiltä melotaan, niin se menee varmaan aika niin kuin plaanissa ja keula pystyssä, että pienessäkin niin kuin sivu- tai vastatuulessa niin varmaan ottaa tuuleen aika pahasti. Et mä veikkaan, että penkkien sijoittelu on niinku yksi ongelma tuossa, koska sitten, jos sä melot siitä keskipenkistä, niin kanootti on just siinä kohdassa kaikista leveimmillä ja se joudut varmaan ottaa aika kaukaa sitä vetoa. Eli mä sanoisin, että kolmipenkkinen kanootti ei välttämättä ole tosiaan yksin meloessa niinku kaikista paras, koska siihen ei saa sitten sitä tavallaan, ei löydy semmoista penkkiä, mistä se niinku olisi trimmissä se kanootti, eli olisi niin kuin painoa tarpeeksi, mutta tietty yksi juttu on se, että kokeilet silleen, että heität sinne keulaan tosi paljon painoa ja sitten ei kiviä, koska sitten, että jos sinne tulee vettä, niin se, ne kivet vaan sitten upottaa sen kanootin, mutta vesikanistereita, vaikka 2x20 litraa, niin veikkaan, että alkaa helpottua, mutta että voisinko mä suositella sitä kanoottia, mikä mulla on, niin totta kai. Kyllä mä sitä pystyn suosittelemaan. Mä oon tehnyt sit videonkin, laitetaan sekin johonkin tähän. Niin Prospector on sellainen niin kuin yleismallin kanootti, mutta sanoisin, että ennen kuin lähdet vaihtamaan sitä kanoottia, niin kokeilisi sitä melontatekniikkaa parantaa. Tai sitten miettisin jopa sellaista, että pystyykö sen, mä en tunne sitä kanoottia, niin pystyykö sen muuttaa kaksipaikkaiseksi. Eli ottaisi sen keskipenkin siitä kokonaan pois ja sitten siirtäisi niitä etu- ja takapenkkiä lähemmäksi keskustaa, jolloin se sitten niin kuin ehkä saattaisi auttaa. Mutta joo, vastasiko tämä kysymykseen? Seuraava, tuleeko ikinä tunne, että kuvaaminen haittaisi retkeilyä? Niin mä oon tehnyt itteni kanssa semmoisen sopimuksen, että mä otan aina kamerat mukaan, kun mä lähden retkelle, mutta mun ei ole pakko kuvata, jos musta alkaa tuntua siltä. Eli on mulla monta kertaa käynyt niin, että kun mä lähden retkelle ja sitten olen kuvannut siinä alussa. Ja sitten jostain syystä tai toisesta se on niin kuin alkanut tuntua. Nyt meni valot pimeäksi, niin pidetään pieni tauko, kun saadaan tuohon virtaa tuohon. No niin, pienen huoltotauon jälkeen jatketaan. Loppui virta tuosta lampusta ja laitoin siihen varavirra kiinni. Niin se me jäätiin. Tuleeko ikinä tunne, että kuvaaminen haittaisi retkeilyä? Joo, joskus. Ja sitten mä en kuvaa. Mä oon tehnyt itteni kanssa semmoisen sopimuksen, että mä otan aina joka retkelle kamerakammat mukaan, koska koskaan ei voi tietää, mitä tapahtuu. Että just se, että jos mulla ei olisi sitä kameraa mukana, niin sitten tietenkin sillä kerralla tulisi varmaan joku karhu vastaan jossain joenpenkalla. Niin sen takia mä otan ne kamat aina mukaan, mutta sitten mä oon tehnyt sellaisen päätöksen, että mun ei ole tavallaan pakko kuvata, jos mua ei huvita, eli olen mä monta kertaa ollut retkellä silleen, että sitten siinä alkuvaiheessa, kun mä olen sen kuvannut ja sitten on alkanut tuntua siltä, että ei oikein nappaa tai jotain, niin sitten ei ole pakko. Kyllä se, niin kuin se retkeily on tämä juttu, eikä se kuvaaminen on sitten tulee hyvänä kakkosena, mutta tietenkin näistä pitää nauttia näistä retkistä. Kuinka usein havahdut siihen, että kotiin on jäänyt kautta unohtunut jotain tarpeellista? Lähestulkoon joka kerta, muun muassa tänään, kun lähdettiin tänne, just nimenomaan itse asiassa toi lamppu. Jäi kotiin aika usein kamerajalustaan sellainen vakio, joka aina unohtuu. Että kyllä mä aina, kun mä lähden retkelle, niin aika usein palaan sitten 5 minuutin ajon jälkeen, niin tuun käymään kotona hakemassa jotain. Että kyllä se on ihan perussetti. Jossain videolla taustalla näkyi LP-levy ja harrastatko keräilyä myös ja mitä tykkäät kuunnella. Mä en ole varsinaisesti mikään vinylilevyjä niin kuin silleen keräilijä. Mä jonkun verran käydään kirpputoreilla
Ja sitten aina tulee plärättyä sit levyjäkin siellä ja sitten aina silloin tällä ostelee jotain, mutta mä kuuntelen ehdottomasti niin kuin enemmän musiikkia digitaalisesti. Mä käytän Tidalia, kun mä oon kuullut, että ne maksaa sille niin kuin musiikista paremmat korvaukset tekijöille, mutta sitten joskus on kiva istuskella nojatuolissa ja laittaa LP-levy pyörimään. Et se on sellaista, niin kuin, että silloin kun mä niin kuin haluan keskittyä siihen kuuntelemiseen, niin silloin se on nimenomaan se LP-levy ja ehkä tuommoista vanhempaa. Esimerkiksi Neil Young on niin kuin semmoinen meikäläisen ollut oikeastaan ihan teini-ikäisestä lähtien ja vähän sellaista niin kuin, vähän tuommoista vanhempaa niin kuin 70-luvun, 60-luvun niin kuin rockia ja tuollaista sen tyyppistä, niin kuuntelen mielellään. Mikä sai miehen liikkumaan aktiivisesti ja paljonko olet pudottanut painoa? Tämä on vähän semmoinen juttu, että mikä on silleen, niin meikäläisen paino hiukan tässä on sahaillut. Ja silloin mä niin kuin ehkä reilu 2 vuotta sitten pudotin 25 kiloa ja sitten siitä on ehkä jonkun verran tullut takaisin, mutta kuitenkin. Niin mä oon itse asiassa näistä kirjoitellut jonkun verran itse asiassa mun nettisivuille. Niin sieltä sitä mun tarinaa. Koska tässä seuraavassakin kysymyksessä kysytään, että kerroppa vähän sitä, miten kaikki alkoi ekoista reissuista ja luonnon kutsusta. Niin siitä mä kirjoitin sinne mun nettisivuille sinne minä-osioon. Niin voi ehkä käydä katsoa, mutta lyhyesti ehkä sanon, että joskus ehkä 8-vuotiaana aloin harrastaa kalastusta ja sitten mulla ei ollut kotona sellaista mitään esimerkkiä, kun isä ja äiti oli itse asiassa eronnut ja sitten äidin kanssa elelin ja sitten itse asiassa keksin ihan itse sen tommosen niin kuin eräilyharrastuksen ja sitten myöhemmin sitten käytiin Lapin vaelluksellakin monena kesänä, monta kesää putkeen ja se oli sellainen niin kuin porukka, jonka kanssa mä kävin ja niin se oli no, lukekaa sieltä mun nettisivuilta se tarina, niin se ehkä sitten. Mutta ihan pienestä pitäen, ja sitten tuli pitkä tauko, ja sitten aloitin uudestaan ja tolleen, mutta. Käsittääkseni oot absoluutisti, niin onko sulla muita paheita? Oikeastaan sen verran, että mä en oo absoluutisti. Mähän silloin aloitin 2020 sen tipattoman. Ensin tammikuun, ja sitten 3 kuukautta, ja sitten vuosi, ja meni parikin. Ilman, että mä käytin niinku 2 kertaa niinku lukunottamatta niin ollenkaan alkoholia. Ja sitten nykyään mä oon alkanut käyttää pienissä määrin alkoholia. Ehkä semmoinen, sanotaan, ihan maksimissaan 15 annosta niinku vuodessa. Että mulle se on jotenkin, se maku on mulla muuttunut. Että saunan jälkeen mieluummin oikeastaan. Ja tällä retkelläkin niin mieluummin oikeastaan alkoholiton maistuu nykyään jotenkin paremmalta. Että sitten joskus niinku saatan ostaa alkoholillistakin olutta, jos esimerkiksi ei saa, niin on sitten. Mutta en ole mitään sellaista totaalikieltäytymistä. Niin ja sitten noihin muihin paheisiin, niin kyllä mä kahvia juon aika paljon. Että aamullakin niin vähintään 2 mukillista, 3:skin hyvin usein. Ja sitten jos on niin konttorilla tuolla työpaikalla, että jos semmoinen kuvauspäivä, niin sielläkin ryystän. Ja sitä menee kyllä aika liikaa, että täytyy sitä pitäisi kyllä vähentää. Mutta toisaalta ei mulla kyllä ollut siitä mitään, kun monilla menee jotenkin maha sekaisin tai tulee jotain vatsahaavoja, niin mulla ei ole kyllä yhtään mitään semmoista niin kuin pientäkään oiretta kuin mistään haitoista. Paras videosi omasta mielestäsi? Hyvä kysymys. Niitä on niin monta oikeastaan, mutta jotenkin mä tykkään niistä molempien Koitajoen videoiden sellaisesta niin kuin fiiliksestä, kun mä oon yksin siellä erämaassa. Niin. Mutta sitten tietenkin Jarin kanssa, kun ollaan oltu esimerkiksi Hossa, Perankajoki ja sitten tolleen. Niin ja sitten Veetin kanssa, kun ollaan oltu Kolovedellä, niin mä en tiedä, ehkä se, mä en ole kattonut sitä videoa niin pitkä aikaa, että mä en muista, oliko se niin kuin videona mitenkään erikoinen, mutta se Koloveden reissu tai ne, mitä me ollaan tehty, niin on kyllä jäänyt mieleen Veetin kanssa. Mutta ehkä paras video, niin kyllä se on noita meikäläisen yksin läpi erämaa settiä. En kyllä osaa nimetä sitä kaikkein parhainta. Kanavan kohokohta kysytään. Mä tätä mietin,
niitä on tietenkin niitäkin useampia, mutta kyllä mä sanoisin, että meikäläisen niin kuin kohokohta oli se Ivalojoki ykkönen, eli se 2019 reissu, kun mä sinne yksin lähdin, niin kyllä se oli sellainen jotenkin, että se jäi ikuisesti mieleen. Kesän suunnitelmat. Niistähän on jotain vähän puhuttu ja mä en oikeastaan niistä viitti sen enempää vielä puhukaan, koska ei ole lyöty lukkoon. Ja mulla on muutenkin tapana silleen, että mä suunnittelen, niin kuin, pyörittelen päässäni isoja reissuja. Ja sit mä pidän niitä oikeastaan niin kuin siihen lähtöhetkeen asti melkein, niin silleen rinnalla kaikkia silleen, että ne on mahdollisuuksia. Niin. Mulla on tiettyjä suunnitelmia, mutta kyllä nyt tänä kesänä, tai siis tulevana kesänä, niin on tarkoitus tehdä niin kuin pikkasen silleen niin kuin pidempiä reissuja. Ja sitten ylipäätään kuvata enemmän videoita silleen, että mä saisin niin kuin julkaisuun niitä myös talvella. Ja sitten tuli niin kuin seuraavana vuoden päästä talvena. Niin ehkä kesän suunnitelma on se, että mä melon enemmän. Et mulla kävi viime kesän vähän sellainen, että kun oli se Ivalojoki, niin sitten tuli vähän sellainen fiilis sen melonen jälkeen, että se niin kuin halusin tehdä vähän muuta, olla perheen kanssa ja se melominen, niin kuin mä sain siitä tarpeeksi niin kuin hetkeksi ja tolleen. Niin. Ja nyt olisi niin kuin tavallaan sitä puolta tarkoitus vähän kehittää ja sitten kun tulee se uusi semmoinen järvikanootti, semmoinen kaksikko, millä sitten Veetin kanssa lähdetään meloon, niin sitten se koti-ikäväkin vähenee siitä, kun otetaan Veeti mukaan. Niin Mutta suunnitelmissa on oikeastaan tehdä enemmän melontaretkiä kuin viime kesänä. Sitten melonnasta. Miten järjestät siirtymät jokireiteillä takaisin lähtöpisteeseen kautta autolle? Se vaihtelee. Mulla on esimerkiksi Ivalojoella sellainen vakio kuski, joka lähtee mun autolla sinne ylös ja sitten kuljettaa sen mun auton sitten sinne päätepisteeseen. Ja tää henkilö on sellainen, että se ei halua julkisuutta, niin mä en voi silleen mainostaa häntä, mutta on tällaisia niin kuin lähtökohtaisesti ensimmäisenä on aina se, että se joku paikallinen tämmönen niin kuin luontopalveluyrittäjä, jolla sitten on mahdollisuus kuljettaa joko kanoottia tai sitten lähteä kuskiksi sun autolla, niin on semmoinen, niin kuin mihin mä ensin ehkä otan yhteyttä, jos mä oon silleen, niin kuin, no esimerkiksi Kemijoella tehtiin näin. Ja, mutta sitten on huhuillut esimerkiksi Facebookissa, tunteeko kukaan niin kuin ihmistä Ilomantsista, joka kerkeisi lähteä heittämään Koitajoella ja sitten löytyisi, että sitä kautta sitten niin kuin kaverin kaveri ja tämän tyyppistä. Että onhan se vähän semmoista säätämistä, mutta luontopalveluyrittäjät, niin ne kyllä yleensä lähtee. Niillä on aina joku, useimmiten joku tapa saada se kanootti kulkemaan tai sitten lähteä kuskiksi, niin kuin mä sanoin, niin se on kaikista helpoin. Että se kanootti voidaan siirtää suomalla autoon sinne lähtöpisteeseen. Sitten täällä on tämmöinen kuin, että haluaisitko muuttaa pääkaupunkiseudulta muualle Suomeen? Se on tosi hyvä kysymys, koska mähän teen semmoista niin kuin jatkuvasti, että mä kattelen telkkarista kaiken maailman tämmöisiä takamaaston niin kuin Alaska TV-ohjelmia, missä eletään omavaraisena jossain. Mä, niin kuin siis silleen tavallaan haaveilen siitä, mutta sitten toisaalta Helsinki on mun koti, syntymäkaupunki ja tolleen, että mulla ei ole sellaista niin kuin ihan hirveätä hinkuu täältä mihinkään, mutta sitten toisaalta onhan täältä tosi pitkä matka niin kuin esimerkiksi Pohjois-Suomeen, että se olisi niin kuin helppo niin kuin harrastaa näitä juttuja, jos asuisi vähän pohjoisempana, mutta ei ole ensinnäkään silleen suunnitelmissa, mutta kyllä mä niin kuin haaveilen sellaisesta, että jonain päivänä vielä asun niin kuin jonkun vesistön rannalla joen varrella tai sitten järven rannalla, että voi just heittää niin kuin katiskaa veteen ja kalaverkkoja ja tolleen, niin kuin, että se olisi sellaista päivittäistä tavallaan semmoista että lisäisi ensinnäkin sitä omavaraisuutta jonkun verran, mutta mä ehkä haen semmoista vähän niin kuin hybridimuotoa siitä ikään kuin sellaisesta täydellisestä omavaraisuudesta ja sitten kaupunkilaisuudesta, mutta ei ole kyllä silleen suunnitelmissa, mutta se on kyllä silleen niin kuin vähän takaraivossa, että ehkä jonain päivänä jonnekin muualle, mutta ei ole silleen niin kuin nyt ajankohtainen asia. Olikohan mulla vielä jotain? Joku kysyi, että koska melomaan Satakuntaan, niin mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta Länsi-Suomi on niin kuin tuossa melontahommassa niin kuin jäänyt meikäläiselle ihan silleen paitsioon. Ja mä en oikeastaan, ei siihen ole mitään syytä, mutta se on vaan täysin silleen vähän niin kuin tuntematon seutuu meikäläiselle. Että sitä aina niin kuin
hakeutuu sinne itään tai pohjoiseen, ja se ei kyllä niinku, ei se ole niinku mitenkään täysin tarkoituksellistakaan, vaan se on vaan niinku näin lipsahtanut. Niin heittäkää vaikka jotain vinkkejä, mihin mun kannattaisi mennä siellä, koska mä en tiedä oikeastaan, edes tiedä, missä siellä kannattaisi meloa, mutta ei ole mitään syytä niinku myöskään väheksyä. Olikohan vielä? Kyllä se muuten on niin, että siinä taisi olla kaikki kysymykset, mitä teiltä tuli. Jos teillä on jotain kysyttävää vielä, niin laittakaa tonne niin kuin aina ennenkin, niin kommenttikenttään kysymyksiä. Mutta siinä oli tällä kertaa. Kiitoksia vaan jokaiselle kysyjälle. Mä luulen, että Veetille ja mulla alkaa nyt vapaa ilta ja laitetaan kamera pois. Ja Veetikin tuolla moikkailee ja lähettää terveiset teille. Mutta mä laitan kamera säppiin. Mä luen kirjaa. Mulla on missä se nyt onkaan. Mä näytän sen. Mulla on Haata ja Antin Tappajat, jota mä suosittelen kyllä jokaiselle luonnon ystävällenne. Mulla on se keske ja ajattelin sitä lukasta tänään, mutta mut ei muuta kuin hyvää yötä ja nähdään taas aamupalalla.
Huhhuh, vähän lämmin tuli tässä tota, kaminan lämmässä. Sitten salainen asia, kylmä savu, kirjolohifilee. Sitten semmonen vinkki, että täällä on tää aluspahvi, mikä on tota, toiselta puolelta kultaa ja toiselta hopeeta. Ihan ammattivalokuvaajat, ruokakuvaajat käyttää näitä. Tota, että jos tarvii siihen setupiin heijastaa pikkasen valoa, niin tota, joko lämmintä tai kylmää, niin se onnistuu. Kaikki käyttää näitä tota, kraavilohi tota, pakkauksessa olevia noita. Ihan oikeesti. Noniin, ei muuta kuin ääntä kohti. Eikö ole hyvännäköiset? Tota, näytetään siihen taas kamerallekin, kun on loihdittu tämmöset tota, niin, aamiaiset tässä. Niin. Ei muuta kuin haarukka käteen. Meidän pitää kesällä sitten, jos me halutaan tämmönen aamiainen, niin meidän pitää saada kalaa. Meidän pitää saada tota, kun me ei voida viedä kraavilohta tota kesällä retkelle, se menee pilalle. Ja siihen on semmoinen ratkaisu, että kalastetaan. Vai niin, mitä? Kaupassa ei voi saada. Niin. Eikö tapas voi ottaa? Ei ne säily. Talvella ne säilyy tuolla maassa. Nyt on hyvä keli retkeillä, kun jääkaappilämpötila täällä. On minun. Siis jotain. Tuolla kyllä laittais mittarin tonne. Niin se on tuu sotavasta. Tonne tota reunalle, niin siellä on varmaan semmonen plus 4 just sopiva. Plus 4, plus 5, plus 6. Aika hieno ilma. Raikas. Joo, nyt olemme tulleet siihen pisteeseen, että on aika kiittää teitä katsojia tämän videon katsomisesta ja erityisesti myös siitä, että kanavalla on se huikea määrä tilaajia, 10 000. Ja mä taisin aikaisemminkin siitä puhua, että tota, mä tykkään siitä senkin takia, että mä pääsen siitä lukemasta eroon. Sitä lukemaa on nimittäin tehty aika monta kuukautta. Kanava on kasvanut suhteellisen hitaasti tässä viime kuukausina, että siihen tyypillisesti liittyy aina tämmöisiä kasvupyrähdyksiä. Että joskus tulee joku semmoinen killerivideo, mitä katsotaan paljon ja sit se tuo satoja uusia tilaajia ja sit vähän aikaa ei tapahdu taas mitään. Niin tota, mä oon sen takia tosi tyytyväinen, että saan sen asian pois mielestä. Ja tota, ei ole pitkään aikaa mitään tollaista niinku odotettavaa, että ehkä se 15 000 tai 20 000, mutta niihin on niin pitkä aika tavallaan, kun ollaan näissä viisinumeroisissa lukemissa, mutta että, ei siitä sen enempää. Nyt pistetään se asia pakettiin. Kiitän teitä kaikkia katsojia siitä ja tilaajia, että olette tilannut tämän kanavan. Ja myöskin kiitokset kaikille kanavan yhteistyökumppaneille esimerkiksi tai erityisesti lähdetään liikkeelle tuota Melojan tavaratalo Sipoossa, BRF Water. Sinne suuret kiitokset ja sitten tietenkin tosi pitkäaikainen, melkein yhtä pitkäaikainen kuin itse asiassa kanavakin, niin mökkimies.com, sinne terveisiin. Ja tietenkin sitten tämmöisiä yksittäisiä on ollut muitakin ja Cafetoriaa terveiset kahviyhteistyöstä ja sitten uutena nyt tietysti tämä Tactical Foodback, joka alkoi itse asiassa tämän videon myötä vasta. Ja nyt on ollut partioaittaa ja mitähän siellä nyt on ollutkaan, mutta kuitenkin niin tota, erityisesti näitä videoita tehdään teille, eikä mainostajille ja ne mainostajat sitten vaan takaa sitä, että tämä tuotanto pysyy käynnissä ja näin poispäin, mutta se ei ole se tärkein asia, vaan se on se tärkeä asia, että te katsotte näitä videoita ja tietenkin vielä tärkeämpi asia on se, että me viihdytään näillä retkillä, että tietenkään sitäkään ei unohtaa. Ja sitä asiaa sivuttiin tuossa niissä eilisissä kyssäreissä, että onko kuvaaminen joskus haitanut retkeilyyn, mutta onhan siinä, eiks niin on Peeti? Oh. Kauhea hommahan siinä on, kun tota todella, kuvataan, niin pitää juosta tota, laittaa kameraa päälle ja viedä pois se kamera jonnekin. Ja sitten kun lähikuvaa ja lähikuvaa, kun tehdään ruokaa, niin pitää kuvaa kaukaa ja läheltä ja se on aika moista. Ja tota, sitten vielä tuon lämmin tuotella tässä, niin sitten niin tulee kuumaa ja kaikkea. Mutta eikö se ollut kiva reissu, Veeti? Oli. Pistää rystyset tähän suuntaan. Ja tota, me Veetin kanssa jatketaan tätä meidän reissaamista ja sitten te, jotka haluatte, niin jatkatte näiden videoiden katsomista toivottavasti. Me nähdään seuraavassa videossa ja
jos Veetillä on jotain sanottavaa, niin saa sanoa, mutta tota, ei ole mikään pakko, mutta tota, oli kuitenkin kiva reissu ja oli. Odotetaan kesää erityisesti. Meillä on tulossa meidän uusi kanootti kohta niin. Huhti-toukokuussa, niin tota, päästään vähän sitä tyyppää. Kyllä, päästään velomaan. Niinpä. Niin, tota, niin. Päästään niin. Vähän melaajan videoita. Niin, me ollaan kyllä enemmän tota Veetin kanssa silleen, me ei olla silleen profiloiduttu niin sanotusti silleen talviretkeilijöksi, että kyllä me enemmän kesää odotetaan. Niin. Joo. Sanotaan heipat, sano säkin Veetin, nyt lumipallo meni kameraan, onneksi ei mennyt linssiin, mutta tota... Ei ole mikrofoni. Eikä mikrofoni. Me sanotaan heipat ja oikein hyvää kevään odotusta ja kesän odotusta kaikille katsojille. Moi moi! Mä sanon, että moikka. Moi moi!